Eli tosissaan tervetuloa. Kiva nähdä, että täällä on tämmöinen noin 10 ihmistä, 9 ihmistä paikalla tällä kertaa. Ja niin kuin sanoin, mun nimi on Marko Teräs. Mä oon Tampereen yliopistolla yhteiskuntatieteissä ja yksi tämän verkoston perustajista ja vetäjistä. No, voi sanoa jo vetäjistä, vaikka mä en käyttää sitä sanaa, mutta kai tämmöisiä joutuu joku vetämään, enää aina itsestään tapahdu. Tästä verkostosta lyhyesti, kun täällä näyttää olevan muutama, jota mä en ole nähnyt näissä tapahtumissa, niin eli Credited-verkosto on tämmöinen, mä luen oikein paperista, vapaamuotoinen verkosto tutkijoille ja muille toimijoille, jotka on kiinnostuneita koulutuksen digitalisaation ja teknologian kriittisistä näkökulmista. Ja tämä verkosto perustettiin noin pari vuotta sitten, ja meillä on ollut tälleen tasaisin väliajoin webinaareja, ja nyt meillä on muun muassa myös kuukausittainen lukupiiri, joo, ja meillä on jäsenille, jotka on halunnut olla mukana tässä. Ja tänään on itse asiassa yksi, luetaan Appadurain kirjaa muun muassa. No, te olette varmaan, kun te olette kerran löytänyt tänne, te tiedätte ehkä meidän blogin ja niin kuin Twitterin, että jos haluatte niin kuin lisätietoa näistä jutuista, niin löytyy tuosta. Chatissa on linkit. Ja tämä prosessi menee yleensä sillä tavalla, että meillä on meillä on yleensä ollut kaksi esiintyjää, 20-25 minuuttia kummallekin, ja sitten vaihdetaan. Ja chattiin voi laittaa siinä aikana kysymyksiä, ja otetaan ne kysymykset niin kuin sen jälkeen. Ja me ollaan tehty sillä tavalla, että niin kuin, joskus on otettu kysymykset silleen, että no, Pekka on yleensä käynyt läpi niitä sieltä listalta, mitä hän on ottanut, mutta nyt näyttää olevan niin vähän ihmisiä, kun meillä on ollut joskus joku melkein 40kin, niin, mutta kun nyt on aika vähän, niin ehkä me voidaan ihan niin kuin jopa keskustella ja niin kuin ääneen, mikä on aika kiva. Mutta jos teillä tulee jotain semmoista, niin kuin, mitä te haluatte just sen niin kuin esityksen aikana laittaa, niin laittakaa chattiin ja mä yritän laittaa niitä jotenkin muistiin sitten. Jep, mutta mä annan lavan tai tilan ensiksi Tuurelle ja Noora voi jutella sen jälkeen ja mä yritän pitää kissaa, joka pyörii tuossa noin, niin pois tästä ruudulta ja mun näppiksiltä. Joo, näkyy mun esitys tuossa nyt tän. Hyvin näkyy. Joo, hei kaikille. Mä oon Tuure Stål ja aika äskettäin eläköitynyt Arcadasta, joka on siis ammattikorkeakoulu, mutta edelleen hiljalleen sammaloitumassa oleva jatko-opiskelija Tampereella. Ja mun tutkimusaihe liittyy episteemisiin uskomuksiin. No niin, sieltä tuli kissakin nyt mukaan. Ihan kiva. Mun esitys tänään, mä ajattelin kertoa siis epistemisistä uskomuksista ihan yleensä ja niiden suhteesta internettiin, mikä on mun niin kuin erityiskiinnostuksen aihe. Sitten epistemisistä uskomuksista liittyen domeenin ja kontekstiin ja sitten erilaisista tavoista oikeuttaa tai tietoa. Ja sitten muutama sana ehkä myöskin inhimillisistä ja institutionaalisista ja algoritmisista auktoriteeteista. Mä tuun tässä tekemään siis hyvin tämmöisiä pitkiä hyppäyksiäkin, koska jotta päästään niin kuin varsinaiseen aiheeseen. Epistemisiä uskomuksia ruvettiin tavallaan niin kuin tutkimaan oikeastaan 90-luvun alussa Madeleine Schommerin työ on siinä niin oikeastaan pannut alulle sen tutkimuslinjan, mitä mä olen seurannut. Se on hyvin laaja tutkimusala, se on laajentunut tässä vuosikymmenten saatossa. Ja mä olen seurannut siis sitä tutkimuslinjaa, missä epistemisiä uskomuksia pidetään tämmöisenä niin kuin, ryhmänä ulottuvuuksia, jotka kehittyy enemmän tai vähemmän toisistaan riippumattomina. Schommer aikoinaan esitteli 5 ulottuvuutta, eli tiedon pysyvyys ja sitten tiedon rakenne tai yksinkertainen rakenne,
tai monimutkainen rakenne, eli tiedon rakenteellisuus, sitten tiedon lähde tai auktoriteetti, sidonnaisuus. Ja sitten oli, hänellä oli myös mukana kaksi tämmöistä itse asiassa niin kuin pikemminkin oppimiseen liittyvää ulottuvuutta, eli synnynnäinen oppimiskyky ja sitten oppimisnopeus, jotka oikeastaan on sitten kyllä pudonneet pois. Ja tässä tutkimuslinjassa tavallaan niin kuin oletettiin alussa, että nämä ulottuvuudet yksilöllä kehittyy tämmöisestä niin kuin naivista lähestymistavasta tämmöiseen niin kuin sofistikoidumpaan lähestymistapaan. Ehkä mä sen verran tässä hyppäsin jo yli, että tavallaan siis siinä missä esimerkiksi tieteen alalla on oma epistemologiansa, joka on niin kuin tieteen alan sisällä sovittu, että näin tietoa tuotetaan ja tämä nähdään tietona, niin samalla tavalla tässä niin kutsutuissa epistemisissä uskomuksissa ajatellaan, että myöskin yksilöllä on oma henkilökohtainen episteeminen lähestymistapansa. 1957 Hofer ja Pintrik sitten tavallaan vähän sääti tätä asiaa ja ehdotti, että nämä tulisi ehkä nähdä tuolla niin kuin kahtena ulottuvuusryhmänä, eli ensinnäkin on siis tiedon luonne, ja siihen liittyy tämä tiedon pysyvyys ja tiedon rakenne, ja sitten taas tietämisen luonne, ja siihen liittyy taas tämä tiedon lähde, ja sitten ne liitti siihen mukaan tämän tiedon oikeutuksen. Vuosien saatossa hyvin tavallinen metodologia on ollut se, että ihmisiltä on kysytty niiden epistemisiä uskomuksiaan kyselylomakkeiden muodossa, joissa sitten siis nämä ulottuvuudet on operationalisoitu väittämiksi, ja ne on sitten esitetty tämmöisellä samaa mieltä asteikoilla. Niiden asteikkojen askelmäärä on myöskin vaihdellut eri tutkimuksissa. Ja sitten tämä saatu data on usein käsitelty eksploratiivisella faktorianalyysillä, ja siinä sitten onnistuttu joskus hyvin, joskus huonommin saamaan sitten nämä ulottuvuudet näkyviin siis faktoreina. Mutta kautta vuosien niin on todettu, että tämä replikaatio on usein aika haastavaa, eikä aina oikein tahdo onnistua. Tästä muun muassa Debakker ja Schroe on kirjoittanut aika tämmöisen katsauksen omaisesti. Eli viittaa tietysti siihen, että tämä datan niin kuin toimivuus on sitten kuitenkin aika lailla sidoksissa siihen kerättyyn dataan, ja sitä on vaikea replikoida. Vuosien saatossa on myöskin arvosteltu sitä, että muun muassa L.B. Hammerin ja Grossniklin mukaan ei epistemisiä uskomuksia voi niin kuin mitata noin vaan niin kuin yleisinä uskomuksina, vaan ne pitäisi myöskin kytkeä johonkin domeeniin ja tai kontekstiin. Sitten on myöskin esiintynyt kritiikkiä tätä naivi sofistikoitu jatkumoa kohtaan. Eli tietysti jos ajatellaan lasta ja näin, niin on ehkä usein niin, että sit tiedon käsitys kehittyy tämmöisestä niin kuin naivista, mustavalkoisesta käsityksestä vähän vivahteikkaampaan käsitykseen. Mutta se ei välttämättä niin kuin aina mene ihan yksioikeisesti tuohon suuntaan. Se voi myöskin niin kuin liikkua vähän edes takaisin. Ja naivi ei välttämättä aina ole niin kuin huono. Se on ehkä lähinnä ollut se kritiikin kohde myöskin. Muutamat tutkijat, esimerkiksi Ferguson kumppaneinen ja muissa kumppaneinen, on myöskin esitelleet, miten sitä voisi tutkia eri niin kuin domeenien välillä. Ja sitten Broughten kumppaneinen on yrittänyt sitten niin kuin kehystää tätä mittaamista sekä domeeniin että kontekstiin. Eli käytti sitten kontekstina, ne käytti internettiä. Ja domeenina ne käytti oppimista, eli ne tutkivat tätä asiaa siis opettaja-opiskelijoiden keskuudessa.
tuossa tutkimuksessaan. Sitten tämä justification of knowing, eli tiedon tai tietämisen perustelu tai oikeutus. Mä tässä jossakin sähköpostissa vähän peräänkuulutin myöskin, että miten tämä oikeastaan fiksusti käännettäisiin suomen kielellä. Sitä on yritelty, Ferguson kumppaneinen on esitellyt tämmöisen Justification for Knowing Questionnaire, IFKQ-instrumentin, ja Broughton kumppaneinen tämmöisen Internet Specific Epistemic Justification instrumentin. Broughton ja siinä sitten nimenomaan niin kuin jäsentää tämän tiedon oikeutusta sillä tavalla, että tieto voidaan oikeuttaa joko auktoriteettiin perustuen taikka omaan tietämiseen perustuen ja vertaillen, taikka sitten useita lähteitä vertaamalla. Tässä ISEI-instrumentissa nämä väittämät on myöskin niin kuin muotoiltu sillä tavalla, että sen domeenin ja kontekstin tavallaan niin kuin tilalle voidaan sitten vaihtaa myöskin muita domeeneja tai konteksteja. Se, mikä näistä molemmista puuttuu oikeastaan, on se, että niitä ei, ne tutki siis nimenomaan vaan näitä, tätä oikeutusulottuvuutta, mutta ne ei kytkenneet tätä mittaamista näihin muihin Schommerin näihin niin kuin perinteisiin ulottuvuuksiin. Tämä on oikeastaan se mun tutkimusintressin lähtökohta, ja se on tavallaan jo vähän kaukana menneisyydessä, eli keräsin aineistot 2011-2012, ja silloin saattoi usein nimenomaan nuorilta kuulla tämän vastauksen, että KVG, se nyt on oikeastaan ehkä jo jäänyt vähän historiaan, mutta kuitenkin se ilmeisi tämmöistä niin kuin, yliuskoa internetissä löytyvään tietoon. Ja mä rupesin kysymään itseltäni, että onko tosiaan niin, että tämä tiedon kaikkiallinen ja helppo saatavuus, onko se itse asiassa jo niin kuin muuttamassa meidän tietokäsitystä ja käsitys siitä, että mikä on tieto ja mikä on oikeaa tietoa. Ja voidaanko tätä jotenkin sitten mitata ja tutkia just näiden episteemisten uskomusten avulla. Internet ja kontekstina liittyen epistemisiin uskomuksiin, sitä on muun muassa Broughton ja Strömsö ja kumppaneiden tutkinut hyvin paljon, mutta ne usein kytkeneet sen tämmöiseen niin kuin, luetun ymmärtämiseen ja nimenomaan käyttäneet usein tämmöisiä niin kuin, ristiriitaisia lähteitä ja testanneet, että miten reagoidaan siihen. Sitten on vähän ehkä kysymysmerkki just tämä, että onko internet itse asiassa konteksti. Muun muassa Sundin ja Talle on julkaissut sieltä mukavan artikkelin siitä, miten siis jokapäiväinen elämämme on yhä enemmän vaan niin kuin hakujen tekemistä. Ja sitten taas hakeminen netistä ei ole enää siis tämmöinen päämäärätietoinen aktiviteetti, vaan sitä vaan niin kuin tehdään. Ja sillä tavalla tämä hakeminen ja jokapäiväinen elämän tavalla niin kuin sekoittuu toisiinsa. Se, mitä yritin tehdä omassa tutkimuksessani, on se, että yritin laajentaa näitä Schommerin ulottuvuuksia tämmöisellä internetin luottamisella ja muutamalla muulla. Ja ne tulokset on esitetty tuossa lähteessä. Se Pruy, minkä linkin mä laitoin tuonne chattiin, niin siellä Pruyn lopussa on lähdeluettelo myöskin. Ja sitten tavallaan se, mikä mun viimeinen artikkeli on, missä tutkittiin sitten, onko olemassa yhteyttä näiden muiden episteemisten uskomusten ulottuvuuksien ja tämän internet reliancein välillä. Siinä edelleen ehkä se puute tai heikkous, että nämä väittämät, niitä ei ole kytketty domeeniin tai kontekstiin, ja tätä oikeutus, justification-ulottuvuutta, mä en ottanut silloin mukaan siihen, koska se on niin kuin itsessään niin monimutkainen konstrukti, että kaikkea ei voi kertaa niin kuin tehdä yhdellä kertaa.
Mutta siitä nousi kuitenkin se mielenkiintoinen tulos esille, että mitä enemmän, siis mä tein tämän datankeruun meidän omien opiskelijoiden keskuudessa, eli siis ammattikorkeakoulussa juuri aloittavien opiskelijoiden keskuudessa. Niitä oli päälle 400, ja ne tuli siis suoraan, suurin osa niistä tuli suoraan lukiosta. Ja tätä kerättiin siis aivan heti tätä lukukauden alussa. Eli mitä enemmän nämä opiskelijat luotti internetpohjaiseen informaatioon, niin sitä enemmän ne oli myöskin taipuvaisia pitämään tietoa varmana ja muuttumattomana, selkeästi rakenteisena ja myöskin tämmöisenä niin kuin ylhäältä päin annettuna, auktoriteetilta annettuna. Ja siitä heräsi se kysymys, että onko tämä internet reliance tavallaan niin kuin yhteydessä tämmöiseen yliuskoon auktoriteetteihin tai kritiikittömään auktoriteettiuskoon. Tai onko siinä kyse myöskin se, että tavallaan niin kuin sekoitetaan tämä, koska internet itse asiassa on kuitenkin vain kanava, mutta eikä välttämättä niin kuin nähdä, että mitkä on ne varsinaiset toimijat ja lähteet, jotka sieltä niin kuin löytyy, vaan se on vain, kaikki niin kuin sekoittuu yhdeksi. Ja se, mikä tulee myöskin tavallaan, tai kysymys, mikä herää tuossa, on myöskin se, että salliiko käyttäjä tuossa tavallaan niin kuin hakukoneiden toimia tämmöisinä proxy-auktoriteetteina. Mä tein sitten vielä viime syksynä, ja tämä jää sitten taas mun tota niin, väitöstyön ulkopuolelle, mutta koska tämä tiedon perustelu ilmeisesti on kyllä se kaikista mielenkiintoisin ulottuvuus näissä kaikissa. Mä tein viime syksynä uuden tiedon keruun taas meidän uusien opiskelijoiden keskuudessa ja muokkasin tota 12 kysymystä käsittävää tai 12 väittämää käsittävää ISEI-instrumenttia, joka siis mittaa, että missä määrin tieto oikeutetaan auktoriteettiin perustuen tai useampaan lähteeseen perustuen tai omaan esitietoon perustuen. Mutta siinä mä tavallaan vaihdoin tämän, mä en kytkenyt sitä mihinkään domeeniin, koska esimerkiksi meidän opiskelijat edustaa 15 eri koulutusalaa, niin sitä yhteistä domeenia ei ole. Mutta domeenin sijaan niin mä tavallaan käytin tämän tiedon tyyppiä tai laatua siinä kohtaa. Eli oliko kyseessä tämmöinen niin kuin yksinkertainen faktatieto tai sitten tämmöinen niin kuin muuttuva harkinnan varassa oleva tieto. Ja kontekstin sijaan niin mä liitin siihen mukaan se, mitä mä oon kutsunut siinä testimoni, eli se, että kuka sanoo. Eli onko tämä, joka sanoo jotakin tai ilmaisee jotakin, onko se tunnettu julkinen auktoriteetti vai joku tuntematon toimija. Eli käytännössä mä käytin tässä. Tämä oli siis viime elokuussa, niin silloin COVID-pandemia oli vielä kovin ajankohtainen, ja käytin sitä, koska se oli semmoinen niin kuin tiedon alue, jonka pitäisi olla kaikille hyvinkin tuttua, ihan riippumatta siitä, että mikä on koulutusala ja näin, koska sitä on silloin jo, sitä oli 1,5 vuotta niin kuin toitotettu. Eli tämä tunnettu julkinen auktoriteetti oli THL, ja että sen vastakohtana oli sitten joku tuntematon toimija jossakin somessa. Ja tiedon tyyppi taas liittyi siihen, että ihan siis yksinkertainen tieto oli nämä tuota niin, päivittäin julkaistut sairastapausluvut ja harkinnanvarainen tieto oli tämä, että mitä hyötyä maskien käyttämisestä on tämän pandemian hillitsemisessä. Ja tällä tavalla sain aikaan niin kuin tavallaan neljä eri tota niin, kehystä, jossa saattoi sitten verrata myöskin, ja mä tosiaan annoin näiden opiskelijoiden vastata näihin 12 väittämään
kahteen kertaan. Siinä oli sitten muita kysymyksiä välissä, joka tavallaan vähän sekoitti pakkaa, ja sitten lopussa taas uudestaan nämä 12. Mutta sillä tavalla, että ne vastas aina näihin kysymyksiin, tai jokainen opiskelija vastasi näihin kahdessa eri tämmöisessä niin kuin raamissa. Ja se, mikä sieltä nousi esille, tässä on vain niin kuin yksi esimerkki. Eli kun on kyse yksinkertainen fakta ja julkinen auktoriteetti, niin silloin ei niinkään käännytä muiden auktoriteettien puoleen. Eli tämä, että nämä pylväät vasemmalla on korkeita, niin siis ilmaisee sitä, että silloin ei käännytä muiden auktoriteettien puoleen. Kun taas oikeassa kuviossa, kun on kyse tentative information ja social media, eli tämmöinen niin kuin harkinnanvarainen tieto ja tuntematon toimija, niin silloin käännytään hyvin voimakkaasti auktoriteettien puoleen. Näistä eri tilanteistahan tuli sitten niin kuin erilaisia häkkyröitä. Ja tässä tietysti näistä väittämistä mä loin siis tämmöiset keskiarvomuuttujat. Mutta siis kaiken kaikkiaan tämmöinen harkinnanvarainen tieto ja tuntematon toimija, niin ne molemmat tavallaan niin kuin aiheutti sen, että käytettiin suuremmassa määrin jotakin oikeutusstrategiaa, mutta usein just näitä, ja se selvi, niin kuin tuossa kuviossa näkyi, toimija oli se, jolla oli niin kuin ehkä voimakkaampi vaikutus, ja se vaikutus oli voimakkaan silloin, kun oli kyse yksinkertaisesta faktatiedosta. Sitten nämä vastaajat sai myöskin esittää ihan vapaita kommentteja aivan lopussa koko tästä niin kuin tiedon keruusta, ja sieltä taas niin kuin hyppäsi esille tämmöinen asia, että usein tavallaan huomasi sen, että nämä vastaajat eivät välttämättä aina niin kuin oivaltaneet sitä eroa näiden kahden niin kuin tiedon lajien välillä. Ja se ehkä on sinänsä tämmöinen herätyskello. Eli kaiken kaikkiaan niin tämmöinen luottamus internet reliance tavallaan niin kuin korreloi näihin naiviin tiedon käsityksiin, ja tiedon tyyppi ei aina ole ehkä selvää käyttäjällä. Eli onko tässä se riski, että nähdään tämmöinen harkinnanvarainen tieto ikään kuin se olisi niin kuin faktatietoa. Onko se riski, että nähdään tavallaan netti itsessään tämmöisenä auktoriteettina, eli lähteenä, johon luotetaan. Siinä voi olla taustalla esimerkiksi se, että totta kai kun käytetään nettiä, niin kuin monessa tutkimuksessa on todettu, niin se netin käyttö tietysti usein tuo mukanaan positiivisia kokemuksia, koska helposti löydetään se tieto, mitä ajetaan takaa. Mutta silloin just se helppous tavallaan sitten saattaa johtaa siihen, että tämä kritiikki tai kriittinen suhtautuminen unohtuu. Ja nyt tuli kuva myöskin Eero, mun kanssakirjoittaja, tämän viimeisen julkaisun. Moi Eero. Joo, moi. Anteeksi, esiinnyin vaimoni nimellä alkoi, että joudun poistumaan ja kirjautumaan uudestaan. Okei. Mutta sitten riskinä mä näen myöskin sen, että liian sokeasti luotetaan tämmöisiin niin kuin algoritmisiin auktoriteetteihin, eli esimerkiksi hakukoneisiin, puhumattakaan tämmöisiin niin kutsuttuihin erilaisen niin kuin automaation tai myöskin tekoäly, ilman että ollaan tietoisia siitä, että mitkä on sen rajoitukset ja niin edelleen. Tai mahdollisesti myöskin tämmöiset niin kuin
pyrkimykset niiden takana. Eli esimerkiksi hakukoneissahan on myöskin taustalla hyvin voimakkaat tämmöiset niin kuin kaupalliset tavoitteet. Näin. Pysynkö aikataulussa? Sähän pysyit ihan mainiosti aikataulussa. Sä osuit siihen keskivälille, jos meillä on 20-25 minuuttia aikaa puhujille, niin sä puhuit 22 minuuttia. Hienoa, koska se on ihan mukava nähdä sellaisia esityksiä, että pysytään niin kuin linjassa asioiden kanssa, kun mä oon tää kellokalle tässä. Joo, tuolla Rei on laittanut jotain kysymyksiä, mutta tosissaan, niin kuin mä laitoin tuossa, niin otetaan noin myöhemmin. Jos haluat jo miettiä noita Tuure, niin ja mä yritän saada tämän kissan tästä nyt taas pois. Ne, jotka tuli myöhään, niin tosissaan mulla on tällainen kissa lainassa, joka haluaa nykyään olla mun näppäimistöllä koko ajan. Mutta nyt olisi sitten, kiitos Tuure, ja seuraavaksi Noora voi jatkaa vaihan suoraan siitä sitten niin kuin perään. Kiitos. Ja tosissaan mä en nyt mitään kauheasti esittele ketään, että esitelkää niin kuin itse tykkäätte itsenne. Tämä on tämmöinen niin kuin, tosi tämmöinen informaali. Mä yritän ensin jakaa nyt oikean ruudun. Hetkinen. Näyttäisikö nyt oikealta? Jep, hyvin kiitos. Näkyy. Joo, kiitos ensinnäkin Tuure, oli aivan todella mielenkiintoista. Mä yritän nyt orientoitua takaisin tähän omaan juttuun, niin tein hirveästi muistiinpanoja. Ja mä luulen, että meidän teemat kyllä linkittyy aika hyvin tässä yhteyttä. Mun tässä otsikossa on nyt tekoäly, mutta oikeastaan mä tuun siihen tekoälyyn vasta ihan lopuksi, että nämä yleisimmät teemat, mistä nyt aluksi puhun, niin voitte ehkä pohtia tuonkin tuostakin näkökulmasta, mitä Tuure tuossa äsken esitteli. Mä oon tosiaan Noora Hirvonen ja mä oon nuorempi apulaisprofessori informaatiotutkimuksen oppiaineessa humanistisessa tiedekunnassa Oulun yliopistossa. Ja työskentelen, tai tämä mun tehtävä on osa tällaista Oulun yliopiston monitieteistä profilaatiohanketta GENTSET, jossa tarkastellaan ihmisen ja teknologian suhdetta ja teknologista kehitystä ihmistieteellisistä näkökulmista. Ja minä informaatiotutkimuksen taustalla erityisesti olen kiinnostunut siitä, miten teknologiat muovaa ihmisten tapoja toimia informaation ja tiedon kanssa, ja toisinpäin myös, että miten ihmiset näitä teknologioita muovaa näihin toimintoihin, tietoon ja informaatioon liittyviin toimintoihin. Ja no ehkä vähän taustoitukseksi tähän alustukseen, niin mun aikaisempi tutkimus on lähinnä liittynyt terveystietoon ja tapoihin, joilla ihmiset hankkii ja arvioi ja luo terveystietoa, mutta tosiaan tämä nykyinen tehtävä mulla on ohjannut tätä mun kiinnostusta erityisesti tähän tekoälyyn ja muutenkin tavallaan, että nämä terveysteemat on mulla nyt taka-alalla ja teknologiat on etualalla, mutta nämä asiat, joita tässä esityksessäkin tuo esiin, niin ne aika paljon pohjautuu siihen mun aikaisempaan tutkimukseen, joka on tässä terveyskontekstissa. Ja tässä lyhyessä esityksessä tosiaan tarkastelen tekoälyteknologioita tiedon lähteinä tämän kognitiivisen auktoriteetin käsitteen avulla. Esittelen aluksi tätä kognitiivisen auktoriteetin käsitettä ja sitten kuvaan joitakin huomioita aikaisemmasta tutkimuksesta, joka liittyy tähän kognitiiviseen auktoriteettiin. Ja lopuksi sitten nostaa esiin oikeastaan kysymyksiä, joita olen pohtinut sen suhteen, että millainen kognitiivinen auktoriteetti tai missä tilanteessa tekoälyteknologia voi olla. Ja toivottavasti erityisesti nämä loppupuolen kysymykset herättää yhteistä keskustelua. No, tämän kognitiivisen auktoriteetin käsitteen esitteli
informaatiotutkimuksen alalla tunnettu teoreetikko ja filosofi Patrick Wilson 80-luvun alkupuolella. Ja erityisesti hän käsitteli tätä käsitettä tässä teoksessaan Second Hand Knowledge and Inquiry into Cognitive Authority. Ja tässä teoksessa hän tekee eroa tämmöisen niin sanotun ensikäden tiedon ja toisen käden tiedon välille. Ja toteaa, että oikeastaan lähes kaikki, mitä me ihmiset tästä maailmasta tiedetään, perustuu siihen tällaiseen niin kuin toisen käden tietoon. Eli ei niinkään siihen, mitä me omien aistiemme avulla maailmasta voidaan suoraan havaita, vaan pikemminkin tämmöiseen niin kuin kuulopuheeseen. Mutta me ei kuitenkaan uskota samalla tavalla kaikkeen siihen, mitä meille kerrotaan, vaan arvioidaan eri tavoin näiden erilaisten tiedonlähteiden uskottavuutta ja luotettavuutta. Ja ne lähteet, joita me sitten ymmärretään tämmöisenä pätevinä ja uskottavina, ja jotka vaikuttavat meidän ajatteluun, niin ne on tämän Wilsonin mukaan kognitiivisia auktoriteetteja. Ja hänen mukaansa kognitiivinen auktoriteetti voi olla ihminen, mutta se voi olla myös joku kirjoitettu teksti tai muu dokumentti tai instituutio tai myös esimerkiksi mittari. Se on mikä tahansa tämmöinen asiantuntevaksi ja luotettavaksi koettu tiedon lähde, jolla on vaikutusta meidän ajatteluun. Ja myös niin, että se on sellainen tiedon lähde, joka me ymmärretään jollakin tavalla tämmöiseksi sopivaksi. Proper on se sana, mitä hän käyttää, että se on legitiimi tiedon lähde siinä mielessä, että voi hän antaa esimerkin vaikka mainoksista, että yleensä me kyllä ymmärretään, että ne vaikuttaa meidän ajatteluun, mutta ehkä yleisesti ottaen me ajatella, että ne on sellaisia lähteitä, että me ajatellaan, että on hyväksyttävää, että ne vaikuttaa meidän ajatteluun, tai me ajatellaan, että ne on sopivia tiedonlähteitä. Ja vaikka puhutaan auktoriteeteista, että ensimmäiseksi että mieleen tulee tämmöinen niin kuin käskyvalta-tyyppinen auktoriteetti, niin kognitiivinen auktoriteetti ei niinkään liity siihen tämmöiseen niin kuin formaaliin valta-asemaan tai ainakaan välttämättä, vaan pikemminkin koettuun pätevyyteen ja koettuun rehellisyyteen. Ja kognitiivinen auktoriteetti harvoin on tällaista kaiken kattavaa tai ainakaan ei ehkä ajatella, että pitäisi olla, vaan kytkeytyy johonkin tiettyyn tiedon alueeseen. Että me ei luoteta erityyppisessä kysymyksessä, me luotetaan erilaisiin lähteisiin. Jos meillä on vaikka joku sairautta koskeva kysymys tai tiedon tarve, niin ehkä me käännytään lääkärin puoleen siinä kysymyksessä, mutta ei sitten oteta talousneuvoja vastaan samalta henkilöltä. Ja keskeistä on erityisesti se lähteen asiantuntemus, että sillä kognitiivisella auktoriteetilla on jotakin sellaista erityistä tietämystä, mitä meillä ei itsellemme ole. Mutta samalla sitten usein ajatellaan, että ihmiset on vähintäänkin kognitiivisia auktoriteetteja suhteessa omaan kokemukseensa. Eli ei ole syytä jotenkin epäillä, tai näin Wilson ainakin väittää, että eli ei ole syytä epäillä sen henkilön luotettavuutta jollain tavalla, niin hän ainakin sen oman kokemuksensa on sen paras auktoriteetti. Ja toinen sitten keskeinen asia sen asiantuntemuksen lisäksi on luottamus sen tiedonlähteen tai sen taustalla olevan tahon motiiveihin, että voiko luottaa siihen, että se informaation taustalla oleva ihminen tai organisaatio tai instituutio haluaa hyvää tai ainakaan ei halua pahaa. Tämä Wilson itse oli tällainen teoreetikko, eikä tehnyt empiiristä tutkimusta tästä kognitiivisesta auktoriteetista, mutta muuten kyllä informaatiotutkimuksen alalla tutkimusta on tehty. Ja ehkä kahden
kahden tyyppistä, tai erityisesti varhaisemmat tutkimukset keskitty siihen, että minkälaisia käsityksiä ihmisillä on näistä auktoriteeteista ja mihin ne, minkälaisia asioihin kiinnitetään huomiota, kun arvioidaan tiedonlähteiden auktoriteettia. Ja sitten tuoreimmat tutkimukset ehkä on painottunut vähän enemmän siihen, miten nämä auktoriteettikäsitykset muodostuu erilaisissa yhteisöissä. Että miksi just tietyt tiedonlähteet saa sen auktoriteetin aseman ja mitä merkitystä sillä sitten on. Ja mä nyt muutamia huomioita nostan näistä aikaisemmista tutkimuksista. No ensinnäkin ainakin jossain määrin nämä empiiriset tutkimukset tukee sitä Wilsonin ajatusta, että tämä auktoriteetti liittyy sekä siihen lähteen koettuun asiantuntemukseen, että sitten siihen koettuun luotettavuuteen. Ja yksilön näkökulmasta, jos ajattelee, niin voi ajatella, että näitä erilaiset tämmöiset tekijät indikoi ja antaa tavallaan ohjaa sitä lähteen arviointia. Esimerkiksi asiantuntemusta voi indikoida henkilön koulutus tai kokemus jostakin asiasta tai hänen asemansa tai jonkunlainen maineen osoitus. Me voidaan niistä päätellä, että tämä henkilö on asiantuntija tällä tietyllä alueella. Mutta pelkkä asiantuntemus ei tavallaan tässä Wilsonin ajattelussa tee henkilöstä tai lähteestä auktoriteettia. Että se auktoriteetti ei pelkästään tiedä asiasta, vaan se on myös luotettava ja tosiaan tähän ei omaa tämmöisiä epäsopivia intressejä. Ja toisaalta sitten jossakin tutkimuksessa on nostettu esimerkiksi sellaisia seikkoja, että tämmöinen konsensus voi olla yksi tapa myös osoittaa luotettavuutta, jos useat toisistaan riippumattomat lähteet on osoittaa samansuuntaisia asioita, niin se myös voi tietyn lähteen luotettavuutta lisätä tai kokemusta siitä luotettavuudesta. Ja tällainen arviointihan ei välttämättä ole mitenkään tietoista ja analyyttistä, vaan me varmasti tehdään sitä jatkuvasti ihan huomaamattamme. Ja on hyvä huomata, että nämä auktoriteetit on todellakin konteksti sidonnaisia ja rakentuu yhteisöllisesti niin, että eri tilanteissa eri yhteisöissä on erilaiset. Tunnistetaan erilaisia auktoriteetteja. Ja voi ajatella niinkin, että se, että kuuluu johonkin yhteisöön, niin se tarkoittaa myös sitä, että on oppinut ja ymmärtää, millaiset auktoriteetit on hyväksytty ja siinä yhteisössä. Ja sitten näistä, tosiaan, että tämä osa sitä yhteisöllistä rakentumista on se, että niistä myös jatkuvasti neuvotellaan ja niitä toisia lähteitä, niiden asemaa rakennetaan ja sitten ehkä pyritään korjuttamaan joillakin toisilla tavoilla ja niin edelleen. No keskeinen ajatus, niin kuin ehkä mainitsinkin tässä kognitiivisen auktoriteetin käsitteessä on, että se auktoriteetti ulottuu tietylle tiedonalueelle. Että vaan ehkä voisi ajatella, että vaikka lasten kohdalla voi olla, että äiti tai isä näyttäytyy jotenkin kaikki tietävänä auktoriteettina, joka kaikista asioista tietää kaiken. Mutta noin muuten niin ihmiset tietenkin tukeutuu erilaisiin tiedonlähteisiin erilaisissa kysymyksissä. Ja nämä voi ihan hyvin ilmetä rinnakkain, että ne ei välttämättä mitenkään asetu ristiriitaan keskenään, mutta sitten voi myös asettua. Että jos ajattelee näitä terveystiedon auktoriteettien tutkimusta, niin siellä on esimerkiksi tunnistettu sellaista, että tällainen lääketieteen ammattilaisten edustama tieteelliseen tietoon vahvasti nojaava auktoriteetti, niin se ihan periaatteellisella tasolla asettuu ristiriitaan vaikka ihmisten omien tämmöisen kokemustiedon kanssa. Ja tämä ehkä
tällainen osoittaa ehkä sitä, että miten nämä auktoriteettikysymykset kytkeytyy laajemminkin tämmöisiin epistemologisiin kysymyksiin, että miten ylipäänsä on mahdollista saada luotettavaa tietoa maailmasta ja millaisen tiedon ajatellaan olevan oikeaa tietoa missäkin tilanteessa. Ja onko sitten mahdollista, että rinnakkain jotenkin ilmenee näitä erilaisia tietämisen tapoja. No sitten suhteessa digitalisaatioon ja ehkä laajemminkin tämmöisiin yhteiskunnallisiin kehityskulkuihin viime vuosina tai vuosikymmeninäkin ehkä aika paljon on puhuttu tämmöisestä auktoriteettien murroksesta tai murtumisestakin. Ja on esitetty, että monilla eri yhteiskunnan osa-alueilla on siirrytty tämmöisestä keskitetystä kognitiivisesta auktoriteetista hajautettuun auktoriteettiin. Että yhä enemmän useammilla ihmisillä tavallaan on, tai ei pelkästään ihmisillä, mä vähän yksinkertaisesti puhun, mutta meidän lähteiden kirjo on yhä laajempi. Ja näiden perinteisten auktoriteettien rooli sitten onkin sen myötä ehkä muuttunut. Ja tästä nyt voisi ajatella vaikka esimerkkinä vaikkapa opettajan roolia koululuokassa. Niin yhä enemmän on sellaisia käytäntöjä ja toimintaa, että hyödynnetään monia erilaisia tiedonlähteitä sen tiedonrakentelun tukena, eikä niin, että pelkästään opettaja olisi sen luokan niin kuin ainut sen opetustilanteen ainut tiedonlähde. Ja yleisemminkin digitaalisissa ympäristöissä erityisesti yhä useampi osallistuu niihin sisältöjen tuottamiseen ja siinä mielessä mahdollistuu semmoinen auktoriteetin hajauttaminen. No samaan aikaan sitten tekijyys on hämärtynyt, niin kuin Tuurankin esityksessä mainitsit, että tavallaan yhä vaikeampaa voi olla tunnistaa sitä, ketä ne henkilöt on siellä sisältöjen takana tai tahot tai instituutiot. Eikä välttämättä pystytä enää hyödyntämään niitä samantyyppisiä tämmöisiä auktoriteetti-indikaattoreita, mihin ollaan totuttu. Että ne keinot, joilla on arvioitu sisältölähteitä tai tietosisältöjä aiemmin, niin ne ei välttämättä näissä ympäristöissä sitten sovellukaan enää. Ja jonkun verran sitten viime vuosina erityisesti on sivuttu kyllä sitä, millä tavalla nämä teknologiat itsessään voi saada tämmöistä tiedollista valta-asemaa, niin kuin tuossa tulikin esille, mutta mun tietääkseni aikaan tästä juuri tästä niin kuin kognitiivisen auktoriteetin näkökulmasta ei niinkään ole niin kuin näiden teknologioiden teknologioita tarkasteltu auktoriteettina. Ja tietysti ihmisten välinen vuorovaikutus koko ajan enemmän tämmöistä teknologiavälitteistä, mutta tässä mä ajattelen erityisesti sellaista teknologiaa, jossa se toisen ihmisen rooli ei ole niin ilmeinen, vaan että se vuorovaikutus tapahtuu pikemminkin sen ihmisen ja laitteen välillä, eikä niin, että se laite tavallaan välittää sitä ihmisten vuorovaikutusta tai vaikkapa jonkun ohjelmiston välillä. Ja ihan yksinkertainen esimerkki, tämä nyt ei ole vielä tekoälyteknologiaa, mutta yksinkertainen esimerkki teknologiasta auktoriteettina voisi olla lämpömittari. Jos meillä ei ole erityistä syytä olla luottamatta siihen, että tämmöinen lämpömittari osoittaa vaikka nyt ulkolämpötilaa, niin voisi ajatella, että se on meille uskottava ja luotettava tiedonlähde tästä asiasta, tästä lämpötilaa koskevasta informaatiosta. No, ehkä me voitaisiin kyseenalaistaa se auktoriteetti, jos vaikka meidän kokemus ei onkin ristiriidassa sen mittariosoittaman informaation kanssa, tai jos meillä onkin useampia mittareita, jotka osoittaa eri asioita, tai oltaisiin kuultu, että tämä mittari on tunnetusti tosi huono, eikä mittaa oikein. Tai sitten tuossa toinen kuva on tämmöisestä
aktiivisuusmittarista. Arkinen esimerkki teknologiasta, johon no, meillä voi olla erilaisia käsityksiä sen luotettavuudesta tämmöisenä tiedonlähteenä. Mutta mahdollinen tämmöinen tiedollinen auktoriteetti. Ja tässä, miksi mä nostin nämä tähän, on se, että tässä Wilsonin ajattelussa se perusperiaate tavallaan on, että se tiedonlähteen kognitiivinen auktoriteetti perustuu siihen tekijään. Mutta jos näitäkin, että vaikka tarkasteltaisiin jotakin tekstidokumenttia, niin tavallaan me siitäkin haetaan niitä tekijään liittyviä tämmöisiä indikaattoreita siitä, että onko tämä luotettava ja uskottava tiedonlähde. Mutta jos ajattelee näitäkin esimerkkejä, niin näissä ei olekaan mitenkään selvää, että liittyykö se luotettavuuden tai uskottavuuden arviointi siihen samalla tavalla siihen tekijään. Eikä ole selvää, mikä taho tässä tavallaan on se tietosisällön tekijä. Ja sitten taas nämä tekoälyä hyödyntävät teknologiat mun mielestä on erityisen kiinnostavia kognitiivisen auktoriteetin näkökulmasta siksi, että ne tavallaan jäljittelee inhimilliseen älykkyyteen liittyviä ominaisuuksia, päättelyä ja oppimista esimerkiksi, mutta niissä myös se tekijyys on vähän, se tekijyys on hämärtynyt. Ja me ei ehkä voi olla samalla tavalla tämmöisiä samantyyppisiä pätevyyden ja luotettavuuden indikaattoreita hyödyntää niiden arvioinnissa. Ja jos ajatellaan tätä tekoälyä kognitiivisena auktoriteettina, ja tarkoitan nyt hyvin laajasti tekoälyä tämmöisenä erilaisena dataan älykkäästi reagoivina järjestelminä, ja koneoppimisen hyödyntämistä ja niin edelleen. Ensimmäinen kysymys ehkä on se, että minkälaisia tämmöisiä tietoon liittyviä toimintoja me ylipäänsä delegoidaan tämmöiselle sovellukselle. Ja no, väitetysti me koko ajan enemmän ja enemmän kaikenlaisia arkipäiväisiä tämmöisiä informaatiotietoon liittyviä toimintoja annetaan näiden tämmöisten järjestelmien hoidettavaksi. Se liittyy sitten tiedon hankintaan tai arviointiin ja myös tiedon luomiseen. Ja esimerkkinä vaikkapa tuo Google, joka tuossa edellisessäkin esityksessä mainittiin, ja vastaavatkin tiedonhakujärjestelmät, jotka yhä enemmän hyödyntää näitä koneoppimisen menetelmiä hakutulosten tarjoamiseen ja järjestämiseen. Ja yhä enemmän on menty siihen suuntaan, että ei pelkästään ne hakukoneet tarjoa kokoelmaa lähteitä tietyssä järjestyksessä, vaan valmiiksi koostettuja vastauksia, niin kuin tuossa vähän hyvin pienellä kyllä näkyy, mutta Googlen tämmöinen knowledge panel esimerkiksi, jossa koostetaan valmiiksi jo se vastaus, jossa ehkä sitten vähän hämärtyykin, että missä, tai ei ole niin ilmeistä, että mikä itse asiassa on se tiedon lähde. Ja samalla tavalla vaikka tällaisissa ääniassistenteissa ja muissa, niin voit kysyä Siriltä jonkun faktan ja sen luultavasti jostakin löytää, mutta jää epäselväksi, että mistä se informaatio tuli. Niin tällaisessa tilanteessa ehkä voisi ajatella, että se auktoriteetin näkökulmasta se hakukoneen rooli onkin vähän eri, niin kuin muuttuu. No sitten muita esimerkkejä, vaikka tällaiset, no chatbotit on tuttuja jo useimmille, vaikka yritysten asiakaspalveluista ja sosiaalisen media-alustoilla, suoratoistopalveluissa algoritmit tai tämmöiset tekoälypohjaiset järjestelmät kuratoi ja järjestää näitä sisältöjä eri tavoin. Ja osa näistä sisällöistä myös on esimerkiksi bottien tuottamaa. Ei ole enää selvää, että kuka siinäkään, että tavallaan ne tekijyyden kysymykset hämärtyy. Ja valtaa tavallaan, voi olla aika iso valta sillä järjestelmällä näiden sisältöjen tuottamisessa ja esittämisessä. Ja sitten vaikkapa
tekoälyavusteista päätöksentekoa tehdään, hyödynnetään esimerkiksi työhakutilanteessa ja viranomaistoiminnassa. No sitten toinen kysymys, mitä ajattelen, että on keskeinen, on se, että mikä on se tiedon alue, jolle näiden erilaisten tekoälysovellusten mahdollinen kognitiivinen auktoriteetti ulottuu. Ja se on tietenkin riippuen hyvin paljon siitä sovelluksesta, mutta voitaisiin pohtia, että millaisiin tiedon tarpeisiin ne itse asiassa ne sovellukset voi vastata ja mihin ne ei voi vastata. Ja tietenkin se riippuu hyvin paljon sitten siitä, että minkälaista dataa ne sovellukset käyttää hyväkseen ja muutenkin niiden toimintaperiaatteisiin, joka on sitten haastavaa, koska nehän näissä, juuri näissä sovelluksissa ei ole välttämättä niin läpinäkyvää, että mitä ne toimintaperiaatteet on. Ja tämä on tärkeä kysymys arvioinninkin näkökulmasta, koska jos pohtii lähteä auktoriteettia, niin väistämättä tulee se kysymys, että millaisena tiedonlähteenä just tämä lähde on luotettava. Et ei välttämättä ole yleisesti luotettavia tai epäluotettavia lähteitä, vaan jonkun juuri tietyn tiedon alueen tai tietynlaisten kysymysten kohdalla joku lähde voi olla luotettava, mutta ei toisenlaisten. Jos ajattelee, että ihminen voi haluta vaikka oppia toisten ihmisten kokemuksista, silloinhan on täysin luotettavaa. Semmoinen lähde on täysin luotettava, jopa jonkun ihmisen kokemustieto sellaisena tiedonlähteenä, mutta ei tietenkään, että jos se kysymys liittyykin johonkin tieteelliseen näyttöön vaikka. Ja mitä tämmöisiä vakavampia kysymyksiä, niin sitä tärkeämmäksi yleensä ne arvioinnin kysymykset tulee. Että ehkä ei ole meille niin merkityksellistä, että miten vaikka Netflix meille sisältöjä suosittelee, mutta sitten jos on kysymys vaikka lääketieteellisestä tai tämmöisestä päätöksenteon tuesta lääketieteessä tai jossakin viranomaispalveluissa, niin ne kysymykset ehkä tuleekin ottaa vakavammin. Ja tosiaan, niin kuin tuossa mainitsin, että nämä Wilsonin mukaan nämä kognitiiviset auktoriteetit on nimenomaan sellaisia lähteitä, joita me ajatellaan olevan tämmöisiä sopivia ja proper, niin tästäkin näkökulmasta on olennaista, että miten me puhutaan niistä lähteistä ja miten me tavallaan neuvotellaan ihmiset näiden erilaisten tiedonlähteiden roolista ja luonteesta. Ja sitähän me varmasti tehdään koko ajan, kun me näistä käytetään itse näitä erilaisia teknologioita ja puhutaan niistä. Ja toki sitten vaikka miten mediassa näistä teknologioista puhutaan ja sitten institutionaalisella tasolla, miten erilaisia teknologioita, minkälaisia linjauksia vaikka tehdään niiden käytöstä. Sitähän nyt otin vaan EU-tasolla esimerkiksi nyt kovasti neuvotellaan siitä, että minkälaisia tekoälysovelluksia on hyväksyttävää ja ok käyttää. Ja nämä tietoon liittyvät kysymykset on yksi osa tätä, että vaikka täällä nyt toki ei kognitiivisesta auktoriteetista puhutaan, niin puhutaan esimerkiksi manipuloinnista ja puhutaan vaikka automaattisesta päätöksenteosta, jotka on kategorisesti tai pääsääntöisesti kielletty sen tyyppiset tekoälyteknologioiden käytöt. Niin tähän keskusteluun mun mielestä olisi kiinnostavaa saada tämmöistä tiedollista näkökulmaa vielä enemmänkin. Ja tällä hetkellä pääsääntöisesti ajatellaan, että nämä tämmöiset tietoon liittyvät kysymykset on täällä niin kuin pienen riskin kategorioissa, mutta toisaalta näillä teknologioilla on aika paljon myös valtaa meihin. Ja tähän yhteisesti pohdittavaksi mä erityisesti haluaisin tämän kysymyksen ottaa, että miten me voidaan joko yksilöinä tai sitten myös kollektiivisesti arvioida näiden uusien teknologioiden asiantuntemusta ja luotettavuutta.
Täällä on muutamia lähteitä, mutta ehkä meitä. Se oli siinä. Se oli siinä. Kiitos Noora. Olenko mä nopea? Sä olit ihan hyvässä ajassa. Kiitos. Tässä vaiheessa ennen kuin lähdetään juttelemaan mistään, niin mä temposan tämän nauhoituksen pois päältä, niin jatketaan sitten.